Mä oon aloittamassa uutta YouTube-kanavaa, joten ei sitten jaksa tulla heti valittaa kuvanlaadusta, koska kuvaan iPhonella, joten tulen tulevaisuudessa hankkimaan tämän uuden kameran tai tällaisen, millä mä voisin kuvaa. Niin, että nämä ottaa pelkkä infovideoit, mitä tulee tapahtumaan ja niin poispäin. No, niin. Mä alan pelaamaan kaikenlaisia pelejä, sit mä annan teidän päättää, mitä mä pelaan ja niin poispäin. Et siinä olisi niinku vähän jotain tällaista aihetta ja niin poispäin. Niin, no joo. Kaikki nämä pelit, mitä mä voin pelaa, tulee tänne descriptioniin tai sinne